Opintosi suunnitellaan henkilökohtaisessa osaamisen kehittämissuunnitelmassa eli HOKSissa. HOKSin laatimisessa otetaan huomioon aiempi osaamisesi sekä suunnitellaan tarvittava osaamisen hankkiminen ja opiskelun tuki. Sinulla on oikeus saada tarvitsemaasi opetusta ja ohjausta ja tarvittaessa myös esimerkiksi erityistä tukea. Sinut perehdytetään opintojen alussa oppilaitoksen toimintaan ja käytäntöihin. Sinulla on myös velvollisuuksia. Sinulla on velvollisuus osallistua HOKSin mukaiseen osaamisen hankkimiseen ja osoittamiseen sekä sinulle sovittuun tukeen. Odotamme sinulta myös asiallista käyttäytymistä ja tehtävien huolellista tekemistä. Näihin työelämätaitoihin kuuluu esimerkiksi sairauspoissaoloista ilmoittaminen ohjeiden mukaisesti. Et saa vaarantaa omaa tai toisten turvallisuutta, häiritä opetusta, tehdä vilppiä tai rikkoa järjestyssääntöjä. Sääntöjen rikkomisesta voi seurata esimerkiksi kirjallinen varoitus, oppimistilanteesta poistaminen, tavaroiden tarkastaminen, tai jopa opinnoista erottaminen tai opiskeluoikeuden peruuttaminen. Muistathan, että meillä jokaisella on oikeus turvalliseen oppimisympäristöön. Jotta jaksaa opiskella, on lounas tärkeä asia. Maksuton lounas on tarjolla perustutkinto- ja VALMA-opiskelijoille HOKSin mukaisina koulupäivinä. Muut opiskelijat saavat lounaan korvausta vastaan. Opiskelun tukena on myös yksikkösi sijaintikunnan järjestämä opiskeluterveydenhuolto. Katso tarkemmat tiedot osaan nettisivuilta. Perustutkinto- ja VALMA-opiskelijoille on tarjolla myös opiskeluhuollon psykologi- ja kuraattoripalvelut. Psykologit ja kuraattorit työskentelevät omassa yksikössäsi. Vastaanottoajat löydät nettisivuilta tai ole yhteydessä esimerkiksi opinto-ohjaajaan. Omien opintojen rahoitus on hyvä selvittää jo ennen opintojen alkua Kelasta tai TE-toimistosta. Kela myöntää opintotukea ja koulumatkatukea. Voit osallistua oppilaitoksen toiminnan kehittämiseen esimerkiksi osallistumalla opiskelijafoorumeihin ja opiskelijakunnan toimintaan. Keräämme myös opiskelijapalautetta kaikilta opiskelijoilta. Osallistu aktiivisesti, kun sinulle tarjoutuu siihen mahdollisuus.